kukaan käy. No Markku, tässä nyt mennään. Moneskos vuorokaus tää nyt on, täällä on no, ajettu. No tiedätkö kuule sinä niin tunnin, mitä tunnin päästä, kun varttitunnin päästä alkaa. Varttitunnin päästä alkaa kuule niin viides vuorokausi. Paljon on matkaa taittunut no, taakse? Nyt on taittunut sillä lailla matkaa, että semmonen 2000, mä nyt olla kun minä tota niin, 2700 kilometriä pyöreistä nyt. Eli ja se nyt on vuorokaudessa noin 700 kilometriä vuorokaudessa, joo, sillä keskivauhdilla on tullut. Viime yö oli vähän tuskaisempi yö, että ei päästy kuin vajaaseen 600 kilometriä, mutta se on ollut, alku on ollut niin hyvä. Että, no mikä että on vointi? No vointi on, niin kuin yleisvointi on hyvä, väsymys rupeaa nyt pikkuhiljaa kyllä tässä niin kuin käymään näin, että rupeaa jo niin kuin näkymäänkin ja on vähän niin kuin semmoinen tukkonen homma, mutta muuten on ihan ok ollut. Mieli on ihan pirteä. Ei mitään semmoista isompaa probleemaa ole. Takapuoli on hellä, mutta sinne on vähän apuja tulossa ja tullut, niin minä pärjään tämän lopuajan sen kanssa. Kuinka kauan olet nukkunut? Minä olen joka yö nukkunut, eli tämän savotan viin eri lailla kuin minkään mitään aikaisempaa. Eli joka yö olen nukkunut, että minä tänäkin aamuna niin minä 6:30 rupesin pötköttelemään ja semmoisen reilun 1.5 tuntia olen nukkunut. Että se on niin kuin ollut tälle savotalle niin kuin semmoinen ihan uusi juttu mulle ja olen huomannut sen, että toimii todella hyvästi ja pystyy pitämään niin kuin paremmin tehoa yllä. Todella hyvä juttu. No mitäs tankkaus? Nordfossin tuotteella olet mennyt vissiin Endurancea pääosin. Ja no kuulepa, kyllä näin asia on, että tota niin, Nordfossin tuotteet on ollut koko ajan käytössä. Ja tuota niin, voi sanoa näin, että enempi kuin se 90% koko energiasta niin on tullut nimenomaan Endurancesta ja sitten tästä Extremestä. Mutta sitten minä otin nyt tuohon pikkasen lisäksi niin strengthiä on pannut, niin kuin nytkin on tällä hetkellä, niin juomapullossa on strengthiin tehty sekoitusta. Mä saan pikkusen enempi valkuaisainetta, että mä kuitenkin purkaan näin pitkä suoritus, kun rupeaa purkamaan valkuaista lihaksista pois, niin pitää saada vähän niin kuin toisenlaista täydennystä sinne. Mä lisäsin sitten niin kuin toisenlaista evästä siihen. Mutta ovat toimineet erittäin hyvästi. Isoja ongelmia ei ole ollut. Mulla tuossa lauantaina oli vatsan kanssa ongelmia, mutta se johtui aivan muista jutusta ja ne meni kaikki ohi. Sen puolella on kaikki ihan ollut. Okei, no tässä on vielä muutama päivä jäljellä. Minkälaisiin aatoksiin loppuviikkoon? No kuule, loppuviikko mennään samalla tyylillä. Että silpastaan tämä homma loppuu oikein kunnialle. Ja mä uskon, että mä siihen tavoitteeseen 4200, 4500, niin mä uskon, että siellä on tämän savotan loppukilometrit. Ja jos mä sinne pääsen, niin kuin uskon, niin sitten mä oon tosi tyytyväinen. Alkaa pikkasen partakin tuossa kasvamaan ja viikset rehottaa, että sä voit osallistua Movember-kampanjaan. No mä eilen kuulin sitä kampanjasta, niin mä ajattelin, että no nythän se passaa niin kuin nenäpäähän tämä homma, että ei ajeta koko kuukautena sitten. No niin, hyvä, hei, tsemppiä loppuviikkoa. Joo, kiitoksia oikein paljon.